Antti, P15 huuhkajapolku käynnissä parhaillaan. Miten tapahtuma on lähtenyt liikkeelle? Vanhin ikäluokka, 2007 syntyneet täällä, nimenomaan tason 4 joukkueet mukana pojissa. Eli meillä on VJS, EPS, JATS, Palloiirot, JJK, Jippo, Ols ja Herkules mukana. Ja nyt tässä nimenomaan 5 joukkuetta mukana. Ja vähän koronahaasteita ollut, mutta niin kuin taustalla näkyy, niin hienosti pelit kulkee ja hyvä meininki päällä. Tällä ikäluokalla on 2 tapahtumaa vuodessa, mutta ainakaan tänä vuonna tässä ikäluokassa ei ole nousuja tai laskuja pojissa huuhkajaliigan taso 5-4 välillä. Mutta tulospalvelu ja sarjataulukko löytyvät totutusti Palloliiton tulospalvelusta. Tällä kertaa poikkeuksellisesti myös U15 maajoukkue oli täällä samaan aikaan. Miten se vaikutti tähän huuhkajapolun tapahtumaan? Joo, nimenomaan poikkeuksellisesti. Muutama pelaaja oli myös maajoukkueen mukana. Mutta onni onnettomuudessa oli se, että esimerkiksi pelaajatarkkailu pystyttiin toteuttamaan oikein hienosti, että maajoukkueen valmentaja pääsi myös katsomaan tämän tapahtuman otteluita. Niin sinänsä kaikki sujui hienosti. Täällä on nyt yhteensä 3 ikäluokkaa tasoilta 4 tai 5 käynyt paikan päällä ja loput tulee sitten myöhemmin. Minkälaisia kokemuksia teillä on tähän asti? Joo, 5 tapahtumaa takana alkuvuodesta ja muutoksia ollut tietysti esimerkiksi testejä. Testejä ei enää meidän tapahtumissa ollenkaan näissä kansallisissa ja muutos ottaa aina aikansa, mutta ihana jatkaa eteenpäin positiivisten kommenttien jälkeen sekä pelaajilta, taustoilta, valmentajilta. Niin pieni hiihtolomatauko ja sen jälkeen jatketaan keväällä uudestaan. Hyvä, kiitos Antti. Kiitos.